Good morgonella! Tänään käydään läpi meidän legendaarisia mopoja. Tämmöstä on luvassa tässä velkissä. No nyt lähdetään liikkeelle todella hienosta moposta. Siis jos pitää miettiä jotakin, mitä ollaan tehty oikein junnuna, niin tämän mopon hankkiminen on yksi niin kuin parhaimmista kulttuuriteosta, mitä ollaan ikinä tehty. Ja mun mielestä on hienoa, että päästiin viimeinkin esittelemään tämä, nimittäin missä pätkässä ei olla tästä ennen puhuttu tai esitelty. Te ette kukaan varmasti tiedä, että tämmöinen löytyy meidän täältä niin kuin halleista ja muuta, niin tämä on mun mielestä hienoa. Viimeinkin päästään esittelemään todella legendaarinen Daxi. Yes, Janne halusi nähdä meikäläisen aarteen, meikäläisen omaisuutta esitellä teille. Eli tässä on vuoden 76 Honda ST70, eli niin sanottu Honda Daxi. Museo rekisteröity, vehje. Jurkaa ajettu mittarissa on 8500 kiloa, eikö 8520 jotta on just numero vaihtumassa. Eli tässä on niin sama kone kuin Honda Mankissa, mutta kolmivaihteinen puoliautomaatti niin kuin vanhassa Mankissa, mutta 72 kuutioinen iso venttiilikansi. Että silloin kun oltiin mopo Jonne ja oikein niin kuin viimeisen päälle, niin piti, että iso venttiilikansi niin kuin Daxissa, kun Mankila ajettiin ja 72 kuutioinen sylinteri, sitten oli hyvä, niin tässä ne on vakio. Ja tää on ihan alkuperäisessä kuosissa, tässä niinku mitään ole, että jonkun näitä bensaletkuja piti vaihtaa, kun ne on haparoitunut, mutta niinku muuten on kaikki on niinku uutta ja alkuperäistä. Onko tulpahattukin näyttää vähän, että se on vaihdettu ja tuo joutuu tuon venttiilikopaan vaihtamaan, mutta muuten on alkuperäisessä kuosissa oleva museomoottoripyörä ja tämähän vaatii kevyt moottoripyöräkortin, että tälle saa ajaa. Mutta ei kytkintä, kaasua vaan ja vaihtekeppi on täällä toisella puolella, jos katsomaan, niin täällä on tämmönen kantapääpoliin. Eli alhaalla on ykkönen, sit ylöspäin, niin saapi kantapäällä painettua tuosta vaihtaa. Sehän tässä viime oikein oli, kun oikein mennyt, niin meniköhän tää 60, että ei ihan ei ollut säädöissään, silloin kyllä silloinkin kun seisunut pitkään, niin miksi sulla polttaa ja kulee, niin toinen venttiili oli auki sille, että se oli sormilla sai kiertää. Miksi se alun perin hommasta? Mopo Jonne jäässä oli, niin Daxi oli jotenkin semmonen, että semmonen piti saada. Ja sitten mä sain semmosen ja vähän entisöin tämän ja museorekisteröin 15-vuotiaana. Eikä vuoteen ei ole startattu, mitä sä veikkaat, lähtekö käyntiin? Joo, sehän tässä kaikista jännittäviä onkin, että kun ei ole vähintään vuoteen, on sitä ylikin. Startattu, että miten lähtee käyntiin. Kokeillaanhan, mitä tämä sanoo. Tässä jonkin laittaa vähän jotakin vaseliinia kuin vinkkuu. Kokeillaan ryppy päällä, että oli siellä bensakin lähti olevan. Koeajot kanssa. Tää on niin makee peli. Silleen lähtee. Että olisi miten kyllä kuulee jätkä, kun tämmöisellä pistelis menee. Niin.
tää on erittäin hyvällä sijalla tässä legendaarisimmat mopot skapassa. Nimittäin tää on parhaassa kunnossa ja mun mielestä tää on oikeastaan on se Kaitsun mankikin vielä, mutta sitä pitäisi vähän laittaa, mutta tää on niinku täydellisessä kunnossa. No mutta jos tuota mopoa ollaan pidetty niinku kukkaa kämmenellä ja hyvin ja se on niinku vimpan päälle ja kaikkea niinku oikein tulee hyvää mieli siitä, miten hyvin ollaan sitä kohdeltu, niin seuraava mopo on, mitä ollaan kohdeltu ehkä niinku tälle aliarvostetuin mopo koko niinku Biisonimafiassa. Ja se on Messi Honda Monkey. 91 vuosimallin Honda Monkey, originaali, ukkeli on antanut virittää sitä, niin se pysyy originaalilla, mä en ikinä ole vaihtanut siihen edes öljyä. Ja 91 vuodesta se toimii ainakin 2006 ehkä. Eli siinä on aika pitkä se toimimissäde. Ja siis se pelasi kuin puikki. Siinä ei ollut ikinä mitään. Siinä ei ikinä tarvinnut tehdä mitään eikä muuta. Siis niinku käsittämättömän hyvin ja niinku vahva. Siis sisko ajoi sen puuhun, etupyörä vähän mongersi ja muuta. Se meni vähän etupää sieltä soikeeksi. Mutta sitä käytettiin todella paljon ja ajettiin ihan mielettömiä matkoja ja muuta. Ja laitetaan heti alkuun tässä parit klipit. Me ollaan nimittäin käytetty sitä näissä meidän elokuvissa. Uuden lokukäynnille. Kiitos. Morjens. Howdy. No, siinähän meni silleen, että kun se sitä käytettiin näissä sketseissä, niin se meni vähän huonompaan kuntoon. Siinä käytettiin vähän teippejä. Näette näistä kuvista, että se oikeasti se on aika raffin näköinen ja nyt siinä on enemmän teippejä kuin missään. Ja penkki rupeaa olemaan ja se toimiminen muutenkin alkoi olla vähän hurjaa. Sitten se homma pääsi niinku sinne huipentumaan. Miettikää siis tämmönen legendaarinen 91 vuoden Honda Monkey. Mitä me sitten oikeasti sille loppupeleissä tehtiin? Siis niinku nykyisin mua itkettää tää pätkä kun mä katon ja niinku on silleen, että miksi? Miksi me tehtiin noin siis? Ei noin saa tehdä tämmöiselle kansallisaarteelle. Tää on niinku, tää on väärin. Tää on todellakin väärin. Jos tunnistatte kaverin, kuka tämän vielä tekee, niin tiedätte, että se on semmonen niinku mupoja ja prätkiä, semmonen niinku Godfatheri, että vähän niinku outoa, että se ylipäätään suostuu tekemään tän. Mutta nyt jälkijättämisesti, niin ei näin saa tehdä. Niin, tsekatkaas tää. No siinä oli se se oma mopo, mutta tää seuraava tulee ehkä vasemmalta, takavasemmalta nimittäin Tuukka Turti SFT:stä. Se nykyisin jeesaa meitäkin tuolla taustajoukoissa, niin mä haluaisin sitten, että sen mopo tulee tähän pätkän kanssa, koska tää on legendaarinen. Jätkällä on silmää kauneudelle, jätkällä on silmää hyville mopoille, joten ja sen lisäksi vielä, niin se on aina meistä kaikista, joka osaa aija sille. Turtia on vetänyt tuohon, mihin se veti, Helper 2, se veti ja stuntteja ja kaikkea, se veti aika kova keppimies. Että mun mielestä siisti saa tähän pätkään vähän ajoakin, plus hienon näköinen mopo, joten katsotaan seuraavaksi. Hellu Reija, hellät tunteet kaikille. Metsin nimi on Tuukka Turti ja teistä varmaan jotkut, mutta noista stunt-hommista paremmin muistaa, mutta kaikkien yllätykseksi mä toimin myös Biisonimafian taustajoukoissa. Tuolla sivussa hääräilen jonkun verran. Ja mun on tämmönen Honda Monkey ja toimistoi Janne mulle viikkoista viesti, että se haluaa sitä vlogia ja mä totta kai suostuin, mutta jos teitä tää mopo enemmän kiinnostaa, menkää tsekkaa mun IG Tuukka Turti ja sieltä peltipurkki on jonkun verran näytillä satunnaisesti. Jos tänään tätä vehettävää ideaa esitellään ja etsii hyvät sekä huonot puolet ja olla rehellisiä, ettei ei omaa pussia paljon puhallella. Sellaista, ei muuta kuin esittelyn pari. Siinä se on, Honda Monkey vuosimallia 89, täysin heräteostos, hain Tampereelta tossa kuukausi sitten ja en ole käynyt kuin 3 kertaa varmaan tämänkaan ajamassa. Ja tää tuli silleen mulle, että me oltiin friendin kanssa kahvilla ja se kävi puhumaan mikroauton ostosta ja mä ajattelin, että mäkin haluan jonkun mopon. Ja mulla on PV:tä ollut tosi monta, niin nyt mä ajattelin, että mä ostan Monkeyn.
Ja omistajan mukaan tää on alkuperäiskunnossa lukuun ottamatta kaasaria. Et se on joku tarvike, mutta mä ajattelin siihen kyllä etsiä jostain orkkiskaasaria. Sit tupit. Nää ei oo todellakaan alkuperäistä ja ne mun täytyis vaihtaa, kun jostakin löytyy. Ja vapaa valo, mutta se nyt puuttuu lähestulkoon vissiin kaikista vankeista, mitä on. Ja huiput, ne kiinnostaa kaikkia. Mittari kiipee tonne noin 40-45. Ei ole mikään raketti kyseessä. Siinä vähän vikoja. Etujarrua ei ole tai on, mutta se pitäisi säätää. Ja ehkä vaihtaa tohon toi öljyntäyttöruuvi, kun se on ton näköinen. Siinä tosiaan mankista vähän speksejä. Mä ajattelin, että mä tän kai nyt ajelen ainakin tän kesän, ehkä ensi kesän. Tää on ollut ihan hauska laite tämmöiseen kyläpyörimiseen. Ja ajattelin vähän tän kai ajaa. Tää on vähän niinku minikrossi, mut ei sinne päinkään. Mä en tykkää oikein ajaa tuolla liassa ja mudassa. Niin tää toimii tämmöseen asfalttineppailuun tosi kivasti. Kaikki varmaan haluaisi, että mä tän keulin tarakalle. Mut se ei tuu kuuloonkaan, koska sit saa tuolta joustamaan jostakin noista raudoista ja sit tää mopo on pilalla. Joten lipalle veto te ette tuu tänään näkemään, mut jos tossa pari sirkleä koittais pyöräyttää ja sen sellaista. Siinä se on Honda Manki, mun ensimmäinen manki koskaan. Ja jos teillä jollain löytyy mankin orkkisosia, niin voitte laittaa mulle vaikka IG:ssä tai Snapissa viestiä, että jos ylimääräisiä löytyy, niin päästään tekemään vaikka kauppaa mahdollisesti. Siinä nopea mankin esittely ja sit lähdetään vähän ajelulle. Tsiikataan, mihin tää mopo pystyy. Sit lähtää kääntää. Ja tällä kertaa kiitos BMLle, että sain tulla mukaan. Ja niin kuin näette, niin ajoin vielä ihan tämän laitteen kanssa. Mulle niin kuin pitäisi kulkea, mutta ehkä se ensin alkaa irtoa sitten monkeylläkin. Ei kai siinä muuta kuin hyvää videohetkeä ja nähdään taas joskus toivottavasti Biisonimafian videoiden merkeissä. Hei, suli vei! Siinä oli meidän legendaariset mopot ja täytyy sanoa, että monta varmasti mietityttää, että mikä se Kaitsun mopo oli. Eikö se ollut aika legendaarinen ja miksei ollut tässä pätkässä? No, Kaitsua mä en saanut tähän. Se oli sitä mieltä, että pitää aika kovasti pyytää, että se suostuu tekemään siitä esittelyn, koska se on niin hieno ja legendaarinen, niin sitä pidetään kuin kukkaa kämmenellä. Tässä on kuva siitä, että jos oikeasti haluat nähdä, kun Kaitsu esittelee sen mopon, niin nyt pitää tulla niitä yläpeukkuja. Yläpeukkuja ja laita kommentteihin, että Kaitsun mopo esittely huutomerkki. Kaitsun mopo esittely huutomerkki, niitä kun on tarpeeksi, niin sit mä menen Kaitsulle, että eikö nyt olisi aika. Niin tehtäis se silleen kunnolla. Ajettais sillä, esiteltäis, kerrottais kaikki, silläkin on pitkä historia. Se on ehkä mun mielestä yksi legendaarisimmista mopoista, mitä meillä enää on niinku täydellisessä ajokunnossa. Ja niinku ihan, niin. Niin paljon peukkuja ja paljon kommenttia, että saadaan siitä sitten seuraava video. Mutta tää velokeli tässä. Laita tuonne toissa kommentit ja tykkäykset ja kanavatilauksia, jos et ole vielä laittanut. Nähdään seuraavassa pätkössä. Moikka!